tämä Yhdysvaltain presidentinvaalien huijausfiaskohan on nyt ollut ilmoilla pidemmän aikaa, ja tämä on aika kiinnostava ilmiö. Nimittäin, jos meille otetaan esimerkki semmoisesta malliesimerkistä, jossa jokin maa on diktatuuria, niin silloinhan meille yleensä nousee esiin niitä esimerkkejä, joissa jonkin maan äänestäjistä yli 100% kannattaa sitä suurta johtajaa. Että se 100% on semmoinen juttu, mikä nousee jopa kliseissä esiin. Ja tämä Yhdysvaltain tilanne tietysti ei vastaa tätä juuri ollenkaan, koska siellä on ollut hirveän tasainen ja uusinta äänenlaskuja vaatinut prosessi. Siellä ollaan nimenomaan hyvin lähellä sitä tasapelitilannetta, mikä on hyvin mielenkiintoinen, koska se ei ollenkaan vastaa sitä mielikuvaa, mikä ihmisillä on, kun puhutaan vaalihuijauksesta. Että jossain on epärehelliset vaalit, niin ne ei näytä tämmöiseltä tasaiselta peliltä. Toki samanaikaisesti ei voi olla miettimättä sitä, että itse asiassa tavallaan, jos sulla on lähestulkoon tasapelitilanne, niin silloinhan sillä huijauksella saa tavallaan pienemmällä määrällä valehdeltuja efektejä sen isoimman efekti. Mutta sun ei tarvii kovin montaa ääntä huijata. Et jos on tasan 50-50, niin saattaa olla, että se yksi väärennetty ääni on se korsi, mikä riittää. Tietysti noin täpärällä se ei siellä Yhdysvalloissa ole ollut, mutta hyvin hauskaa tavallaan katsoa, että miten voimakkaasti se näkemys on just se, että heikas, että tämä on huijausta. Tähän liittyy paljon asioita, tähän liittyvää keskustelua on tapahtunut Suomessakin, ja sitä on jopa itse asiassa laajennettu niin, että osaa puhua jo Suomessakin tapahtuneista vaaleista tässä hengessä. Voisin mainita erään tämmöisen persulaisaktiivin, joka haluaisi varmasti, että minä mainitsisin hänet nimeltä, mutta en juuri sen takia tätä tee. Kuvaan hänet lähinnä semmoiseksi ihmiseksi, joka esimerkiksi kyseenalaistaa koronan olemassaolon, ja hänen mielestään on tärkeää rangaista Sanna Marinia ja muuta vasemmistolaisia siitä, että nyt tämä koronapetos on ollut. Eli hänelle ei riitä, että valta vaihtuu seuraavissa vaaleissa. Hänelle on hyvin tärkeää myös, että näitä nykyisiä vallanpitäjiä myös rangaistaan siitä, että ovat kehdanneet olla väärää mieltä ja ajaa sellaista politiikkaa, mitä heidän äänestäjänsä ovat sanoneet. Tosin no, siis oikeastaan ei tämä ihminen ei nimittäin usko, että äänestäjät on antanut yhtään mitään, ja hänen argumenttinsa on se, että koska kenenkään suomalaisen etu ei voi olla vihervasemmistolaisuus, niin silloin oikeastaan persujen voitolle ei ole mitään muuta syytä kuin se, että ihmiset ovat saaneet väärennettyjä ääniä. Ihan tietysti söpö ajatus ajatella, että vihervasemmistolaisia ei käytännössä olisi olemassakaan, ja että ihmiset olisi jotenkin rationaalisia toimijoita, jotka toimivat ainoastaan järkevimmällä mahdollisilla tavoilla kaikissa toimissaan aina. Söpöä. No tietysti tämä itsekin kaveri on semmoinen, että hän on esimerkiksi täällä Suomessa saanut jonkin verran näkyvyyttä sillä, että hän kävi nuoleskelemassa kauppakeskusten ovenkahvoja korona-aikana todistaakseen, että koronavirusta ei ole olemassa. Että tämän ihmisen käyttäminen esimerkkinä jossain semmoisessa taustateoriassa, jossa oletuksena, että kaikki toimii rationaalisesti, on pikkasen omanlaistaan. No, jossain määrin ne voi tietysti kun kunnioittaa sitä, että jos ei usko, että sitä virusta on, niin menee tekemään kaikkea tuommoista. Että niin kuin siitä vaan tavallaan, mutta että jossain määrin se on paljon enemmän kuin mitä tosi moni tämmöinen koronaan tai mihinkään muuhunkaan epäilyllä suhtautuva on tehnyt. Että ne ei tavallaan tykkäämme itseensä pistää likoon samalla tavalla, että onhan se vähän tyhmää nuoleskella niitä ovenkahvoja pandemia-aikana, mutta samanaikaisesti voi jossain määrin kunnioittaa tuota päätöstä, vaikka siinä nyt ei sitten sairastumista seurannutkaan. Ja tämä on tämmöinen hyvin mutkikas kokonaisuus, koska toisaalta tällä ihmisellä tosiaan on se ajatus, että koska vihervasemmistolaisuus on tyhmää ja se ei hyödytä hänen mielestään ketään, niin kukaan ei usko toisin ja kukaan ei äänestä. Mutta silti hänen puheessa joka toisessa lauseessa on se, että jos joku tekee jotain tyhmää, niin se oli varmaan vihervasemmistolainen. Se varmaan sitten olisi äänestänyt niitä persujakin tai jotain. Mä en ihan pysy perillä, että miten tämän ihmisen tämä ajatusmaailma oikeasti juoksee, niin että kaikki on hänen mielestään ristiriidatonta, mutta kokonaisuus on hyvin jännä. Tässä tietysti on
hankalaa just se, että kaikissa tämmöisissä väitteissä on monesti semmoinen ongelma. Jos esimerkiksi nyt puhutaan näistä Trumpin vaalipetospuheista, niin tässä on tullut selvästi esiin se, että se homma toimii niin kauan, kun ne saa olla epämääräisiä. Että ei ole mitään eksakteja väitteitä, puhutaan vaan huijaamisesta ja sen tarkistamisesta. Niin kauan asiat menee hyvin, kun voidaan sanoa vain, että me halutaan uudelleenlaskentaa, me halutaan vaan varmistaa. Mutta ei puhuta mistään eksaktista, että miten se huijaus on tapahtunut. Koska siinä vaiheessa, kun ne huijausasiat menee just siihen, että pitää katsoa niitä yksityiskohtia, niin ne rupeaa narahtamaan kiinni just siitä, että ei olekaan kiinalaisia valmistajia, ei olekaan mitään petosta sen systeemin takana. Niistä tulee tarkistettavia niistä väitteistä. Ja senhän takia ne ei mielellään halua näitä tarkistettuja väitteitä antaakaan. Ja tähän on johtanut tosi hauskoihin tilanteisiin, koska esimerkiksi Tucker Carlson sai kirveet vihat näiltä magalaisilta päästään päälleen, kun hän vaati sitä, että hän päästää Fox Newsille paljon ohjelmaa, kunhan annetaan jotain faktoja ja perusteluja. Ja hänen näkemyksensä oli jopa se, että heillä on ollut ohjelmassa avaruusolentojuttujakin. Ja ei sen takia, että he uskoisivat avaruusolioihin, vaan sen takia, että jos joku tyyppi tulee sanomaan, että tässä on hänen todisteensa avaruusolioille, niin onhan se kiinnostavaa päästää semmoinen mediaan. Eli tässäkin tapauksessa se vaalijuttu olisi saanut paljon tilaa sieltä Foxilta, jos vaan olisi annettu eksakteja syytteitä, että kuka on tehnyt, mitä on tehnyt tarkalleen ottaen. Ja sitä ei sitten oltu haluttu antaa. Ja sitten tavallaan Tucker Carlson oli syyllinen, koska hän vaati evidenssiä. Ja tämä tavallaan avaa just sen tilanteen, että miten nämä tällaiset epämääräiset syytökset toimii, jos ja vaan jos ne ei sisällä mitään eksaktia. Ja sen takia tämmöinen epämääräisyyden vastustaminen ja se, että kaikki todistetaan aina, kaikki minkä sä väität, niin sun on vedottava johonkin, jossa on niinku tosiasioita, jotka voi varmistaa. Niin siinä vaiheessa me tavallaan niin kuin tiedetään, että mistä on kysymys. Ja tämä on se sama syy, minkä takia kaikki salaliittoteorieetikot, joilla ei ole mitään keissiä, selittää, että niin no, sinä vaadit todisteita, että 911 isku on salaliiton tulos. No kun niillä vastapuolilla on tämmöinen evidenssidominointi ja niillä on tavallaan yksin oikeus todisteisiin ja sen takia me ei voida todistaa tätä meidän omaa kantaa. No siinä tulee aika selväksi se, että heillä ei ole mitään konkreettista, mikä sitoo oikein toimijan selkeästi johonkin, että niillä on vaan tällaisia epämääräisiä syytöksiä. Ja tavallaan just se evidenssin puute muuttuu heillä joksikin todisteeksi vastapuolen sensuurista. Ja tämmöiset argumentit on tarpeen, koska nämä salaliitot elää jos ja vaan jos tämmöiselle epäselvyydelle jätetään tilaa. Siksipä sille ei pidä antaa tilaa yhtään.